Mikä oli muuten joukkueen nimi? Team Huhtis. Ja kuka siellä on? Ja edelleen Tero. All right. Sama Tero. Jumalukka sentään hei. No niin. Ja siellä on Aaron Kangas, kohta Suomen paras moukariheittäjä. Annaksä sillä armoa yhtään? Ei todellakaan. Ei, okei, selvä. No niin, antaa tulla. Joo, ei ollut tästä. Päin makule. Kolme yritystä on, haluaks mennä vielä? No niin, toinen yritys. Väinä ottaa vastaan tää. Kohta tulee toinen yritys. No niin, toinen yritys. Team Huhtissa Tero. Antaa palaa. Kyllä nyt sai S:n gladiaattorikyytiä. Joo. Otas kommentit vielä. Mahtavaa. Mitä sinne tapahtuu? No se meni justiin niin kuin pitikin. Ajattelin, että koitetaan vähän mennä voimalla ja koitettiin ja kyllä. Koitettiin. Massa oli ylivoimaa. Jees. Näihin kuvia tunnelmiin.